Tänään on Animaturin maskipal. Mä oon ottanut tätä nyt vuoden. Viime vuonna en mennyt. Tänä vuonna menen tiedä mun kavereita. Mitkä kaverit? No ja mä lähden tässä kolmen tunnin päästä. Ei, kun kolmen tunnin päästä se alkaa, niin mä lähden kahden tunnin päästä mun kaverille ja lainaan sille mekon ja peruukin. Ei mitään muuta mun piti sille antaa. Niin. Tekoripsien liima, niinhän se oli. Joo, tosi innossa. Lauantain kossi on valmis. Sunnuntain kossi ja vielä teen tossa. Ei ihan jaksais. Nähdään sitten, kun on pimeämpää. Hei! Me ollaan menossa nyt tonne maskiballiin! Jee, mulla ei oo naamiota. Ei oo mullakaan. Ei kun on mulla, mut mä en Olitko sen meillä? Ei kun, kyllä se on täällä, mutta en mä ehkä pietä sitä. Mä en pysty tekemään kunnon nelosliukka. Koska tämä. Mun jalat kuolee, koska mulla on kunnon stripparikorot. Joo. Olen kaunis. Kerry! Joo, me ollaan vähän myöhässä. Ei se mitään. Muodikkaasti myöhässä. Ei se mitään. Gotta go. No niin, mitkä on fiilikset? Jalat kuolee. Damn here, damn. Joo, me ollaan täällä nyt. Mulla on kaunisolo. Ja sitten mä kyllä joraan, jos joku vie mut joraan. Kuka sua nyt joraamaan veis? Sinä et joraa, sinulla on korkokengät. Minulla on stripparikorot. Koska olen tulevaisuuden strippari. No! No joo, eiköhän. I'm killing. Vaikka suosti. Oh my god! Ota. Olen pihalla. Onko hauskaa? Erittäin. Sulla on hauskaa editoimisessa. Okei. Okay. Mut pyydettiin jo tanssimaan ihan hirveetä. Mutkin pyydettiin, mut mä en suostunut, koska mä tuun sinne. Mä lähdin, koska mä olin vaan niinku, että jonkun pitää aloittaa tää, mutta se oli vitun laimeeta. Mä en osannut tanssia. Mä tutisin siinä vähän se silleen, niin kuin, että what the fucking way to dance. Morten, niin kuin. Hyvä jätkä, ei tarvitse olla. Joo, ei, mutta niin kuin, silti mä vaan tein itsestäni hölmön. Nyt pitää mennä vaihtaa vaatteet jonnekin säätänä. Jaa, mä oon tunnistanut ihan liikaa ihmisiä, mutta mä en ole uskaltanut sanoa kellekään voi. Vittuja. Ja mä en näe mitä. Rillit. No joo. Kakkula. Jolo. Me palataan. So what's the feelings? Any feelings? No feelings? Hey. Let's get a knife. No, mitäs mennään? Mitkä on fiilikset? Pipit. Kukaan ei satana tanssi vieläkään. Vittu. Okei, täällä on tosi pimeätä nyt. Tai siis ei tietenkään näin pimeätä kuin tässä, mutta tuossa menee bussi. Nyt mä oon menossa toisiin pirskeisiin. Tää Virossa on tää, että niinku lukio ekaluokkalaisia kiusataan niitä ensimmäisinä viikkoina. Ja sitten on tällaiset niinku abien järjestämät bileet sen jälkeen ja mä oon sit menossa sinne. Mä oon niinku unimportant periaatteessa, kun mä oon niinku lukion toisella eli yhdellä toista. Mutta menenpä silti, koska se oli viime vuonna kauhean hauskaa. No ja toiset bileet oli kauhean tylsiä, niin. Ja tuolla täällä saattaa olla kyllä enemmän kavereitakin, niin se oli jotenkin tosi tylsä. En mä tiedä jotenkin. Sitten kun oli se hieno mekko, kun päällä tuli vaan kauhean hekin. No ja. Joo, mun kaveri tulee kohta bussilla. Oh, kauheeta. No ja. Kyllä minä ootan.
Vi leave the party! Yeah. Vi go home! Yes! Vi eat! Yes. And we do stupid things. Stupid things! Stupid! Stupid! Stupid things! Stupid habits! Stupid habits! Stupid fat habits! Kello on jotain 15.9. Eilen käytiin pilettää. Vähän väsyttää. Joo, mä tässä laittaudun ja sitten varmaan joskus 11 tai 19 lähden sinne. Ja mä updatean sitten myöhemmin. No niin. Kohta lähtee, joku 10 minuutin päästä lähtee bussi tuosta läheltä ja nyt se alkaa! Ja yritän olla ehkä vähän miehekkäämpi. Mulla on veljeltä lainattuja miestuoksujakin ja siis niitä parempia miestuoksuja. Ja enpäs filmaa sen enempää, pitää säästää kaikkea. Okei, nähdään. Ciao! Fuck you, camera. Fuck you. Niin, täällä ollaan. Ihan saatanan kirkas tää paska. Tää animatsuri kohta loppuu. Niin, mä ollaan nyt mäkkärissä tietenkin. Koska joku pakotti mut tulee mukaan, saatana. Niin. Sitten tän jälkeen mä menen varmaan kotiin. Tai meen kotiin. Meen kotiin ja sitten... on se after party. Ja sit pistänkö mä tän peruukin päälle tai onko oikeassa hiuksessa. Ja ei muuta.
kai. Näipä. Joo, nyt mä kävelen kotiin. Että se oli semmonen eka päivä. Mä vielä menen sinne afterparteihin. Mikä on jo jännä, että se on niinku ekan päivän päätteeksi. Mut ei se mitään, ei siinä mitään. Vähän harmittaa, kun en sitten ehtinyt sinne AMV-kisoihin. En saa äänestää, mutta ne tulee nettiin. Mä oon vieläkin tätä mustaa paskaa naamassa. Niin ostin tällaisen peruukin. Aika pitkä. Vois tehdä ehkä Neoprashan. Joku kaunis päivä. Tätä on kauhean raskasta pitää tällä ylhäällä. Naapurit kattoo. Ai kukaan hullu tuo. Joku mummeli oli kuulemma tehnyt jonkun kommentin, että joo, pistäkää peruukin päähän ja kiertäkää kaikki sirkukset silleen. Mummo. Hei, me ollaan kaupamajassa, kofeiinissa, syömässä batonkia. Tää on animatsuurin toinen päivä ja viimeinen päivä. Ja tänään mä oon nauska-hauska. Ja kukaan ei oo vielä tunnistanut mua. Perkele. Nuokaa homot ei tiedä, kuka mä oon. Mitäs vielä? Ei tässä muuta, me varmaan lähdetään sitten tässä kahvittelun jälkeen tonne takaisin. Niin, sitten heippa. Thank you.
to inject my arm with stuff. He said, son, you grow up. Could you be the savior of the people and all of humanity? Don't worry, I will save you at the expense of my life. Näettekö te tuo? Tuo tuissa. Se päällä. Ja se nyt on vähän semmonen paska, mutta niin tota. Mä nyt ompelin sen käsin. Siis silleen ihan käsin kaikki. Paitsi ton keskiosan sen mä liimasin. Koska olen laiska paska. Joo, mitä mä ostin on tosiaan tää perukki. Tällainen puolipitkä. Nää ruskia, tosi kiva. Sitten tällaisen pitemmän harmaan perukin. Tää oli 8 euroa ja tää oli 5 euroa. On tosi pehmeitä. Sitten mä ostin tämmönen Satsuki avaimenperä. Kauhean soitti. Niin, sitten mä ostin yhden tällaisen. Mikä tuo nyt on tuo? Riuko ja makohue. Ja sit mä pyysin commissionia tällaista, että se piirtäis sufinia. Tää on aivan ihana. Sit mä ostin tämmöset Totoro-sukkahousut. Helvetin säpät ja toi tippuisi. Niin. Ja sitten tuolla on 2 tommosta julistetta. Ne sai ottaa ilmaiseksi. Joten pakkohan nyt se oli ottaa. Mä ostin tällaisia ihme riisikeksihökkyröitä. Mitä liian? Nää on, näyttää niin kuin nää olis makeita. Mutta ne ei oo. Ei oo. Ne on aika suolaisia itse asiassa. Silleen ekan kerran, kun tai mä puras siihen kiinni, niin oli silleen niinku, mitä? Mut sit se oli vaan silleen niinku, hyvää niinku. Mitähän muuta mä ostin? Kyllä mä ostin jotain muuta. Häkkari. Mä ostinko? Se oli semmoista.